Tervetuloa Eräpetrin luontoravintolaan. Noniin. Tänään vuorossa on selvästi jotain metsänantimista tehtyä. Joo, mä tulin tänne aamulla jo 6 aikaan tänne Yhivuoreen ja nyt sitten ruvetaan tekemään tämmöstä paistettuja sieniä. Mä löysin tuolta sipulia, nää on näitä maasipuleita ja kasvaa täällä Yhivuoressa ja paistaa niitä. Sitten meillä on tosiaan tommonen Metsärannan uutuustuote. Semmoista erittäin, mistä tulee varmaan erittäin hyvä tuote. Siinä on possua ja perunaa ja sitten tietysti toi ongela kävin kanssa aamulla ja on kalaa sitten, se savustettiin tuossa jo aamutuimaan, niin ei mitään muuta kuin kaikki vaan mettään ja syömään. No niin, kiitos. Herkulliselta näyttää ja Eräpetrin keittiökoulu päättyy tähän. Hyvää illan jatkoa kaikille.